ei tämä nyt mitenkään ennenkuulumatonta, useat asiantuntijat pelkäsivät, että näin käy, ja niinhän siinä on käynyt. Kun maat on joutunut laittamaan niitä karanteenia ja pakotteita, ettei tauti pääsisi leviämään liikaa, nyt kun niitä puretetaan, ettei talous kaatus, niin tauti pääsee uudestaan irti sinänsä. Ja tässä oli sinänsä tietyllä tavalla ehkä hämmästyttävää, tai sitten ei, että lomalaisia ihmisiä haluaa mennä lomalle ihan väkisin. Meneehän Suomestakin Ruotsiin ihmiset hakemaan nuuskaa ja muita vastaavia. Ja Ruotsistakin on tullut niin kuin niitä purjehtijoita ja muita poikkeaa Suomessa kaupassa ja käy ja muuta vastaavaa. Ja sitten vähän pelätään, että niin COVID lähtee leviämään tällaisissa matkustustapahtumissa ja niin päin pois. Ja todellisuudessa ei Suomikaan pysty estämään sitä. Tässä on nyt hieman sellainen tilanne, että kaikki maat, jotka on saanut jollain tavalla COVID-pandemian jollain tavalla kuria, ajatellut, että okei, nyt ei näytä tartuntoja olevan, kansan suurin piirtein varoa, nyt voidaan aukaista kaikki. Ja kansa tekee, mitä se tekee, haluaa painua lomalle, haluaa matkustella ja muita vastaavaa, ja sitten tuleekin mukava tuliainen. Jokaisessa kehassa ehkä pari miljoonaa tai miljardeja tauteja sinänsä. Tässä tapauksessa COVID-19 bakteeria aika mukavasti, tai virusta siis oikein. Ja tämä tekee kaikkien maiden niin kuin sen pandemian torjunnan ja sulut, karanteenit ja muut tyhjäksi. Koska muut maat tekee. Vaikka yksi maa tekisi kaiken niin täydellisesti kuin se voi. Mutta sillä sekunnilla, kun rajat aukeaa, ihmisiä lähtee liikkumaan. Ja se virus, se tulee sen kaiken mukana. Eli tässä tapauksessa se torjunta jollain tavalla on niin kuin mahdotonta, ellei niin kuin oikeasti laita kaikkia kiinni. Mutta siinä vaiheessa, sit ottaa talousosuman. Puhumattakaan siinä, kun ihmisiä pistää karanteenia, niin rupeaa niitä muita terveysongelmia tulemaan. Että mehän ei pystytä niin kuin laittamaan niin kuin vaihtoehtotodellisuutta, että mitä oikeasti tapahtuisi, koska kaikki on erilaista. Koska eri maat tekee ihan eri lailla. Niin kuin sanoin, Ruotsi on meidän naapurissa, samoin Venäjä. Siellä COVID-pandemia, ne kai uskoo siinä Ruotsissa ainakin, että annetaan se riehua, me toivutaan sitä nopeammin. Ehkä ne oikeasti toipuukin. En tiedä, tämä on se niiden kupla, jossa ne on. Ja se voi olla oikeasti totta. Ne antaa vaan sen COVIDin mennä väestön läpi, luultavasti useampia kertoja, koska vasta-aineet katoaa kai kohtalaisen nopeasti ja ne ihmiset voi sairastua uudestaan ja uudestaan siihen. Saa nähdä, minkälaisia pitkäaikavälin ongelmia niillä voi tulla siinä tapauksessa. Ja Ruotsi hoitaa kai sen eläkepommin tällä tavalla. Ja Suomessa, niin kuin Pohjois-Ruotsiin, menee monta työmatkailija ja lomalaista Suomesta. Ja voi olla, että ne tuo mukanaan sitten sen taudin taas Suomeen ja sitten taas lähtee liikkeelle. Eli tässä taitaa olla niin, että torjuntakeinot ei vaan riitä. Sekä tauti tulee tänne Suomeenkin takaisin ihan aika suurella todennäköisyydellä, nythän se on, ja ne tartuntamäärät on vähän lähtenyt kasvuun. Toivon mukaan ihmiset osaisi varoa ja muuta, mutta tämä on sinänsä vähän turhaa toivetta. Koska, niin kuin on puhuttu, COVID vaikuttaa vain tiettyihin riskiryhmiin kuuluviin ihmisiin suuremmalla todennäköisyydellä. Osa ihmisistä niin katsoo, että paskat minä, ei tämä ole, mä en kuulu riskiryhmään, enkä mä välitä, ei nytkään ole ennenkään tapahtunut mitään, tämä on pieni kuolleisuus ja muita. Ja voihan se olla oikeasti totta, että isommalla osalla ihmisistä se ei aiheuta niin kuin suurta riskiä ainakaan. Tietysti pitkäaikavälin ongelmat, jos se jää oikeasti kehoa tai muuta, niin jos niitä epämiellyttäviä sivuvaikutuksia, mitä tulee niin kuin keskushermostollisesti tai sisäelimiin ja muihin vastaavia särkyjä ja muita, se voi siinä vaiheessa ruveta harmittamaan, mutta jos ei vielä aiheuta suuressa mittaluokassa näitä, ihmiset ei välitä. Niin kuin sanoin, Suomestakin ihmiset painuu hakemaan nuuskaa Ruotsista. Ihan väkisin vaan. Ne menee hakemaan eikä välitä taudista tasan mitään. Ne on ne pieni prosentti, mutta osa ihmistä vaan tekee niin. Samoin lähti Kreikkaan, Espanjaan, en tiedä onko Turkki, tosin nyt ne kai laittaa, Suomikin laittaa vähän matkoja kiinni. Menee sinne, ne haluaa ihan väkisin mennä sinne. Ja niin kuin sanoin, sitten ne tuo sen taudin mukanaan. Eli tämäkin torjuntakeino on vähän niin kuin hallitusta ja muiden taholta ei tule ikinä onnistumaan. Lopulta se menee niihin itsessään omiin ihmisiin,
että okei, mun täytyy varoa, etten mä saa tätä ja etten tartuta läheisiin. Tietenkin tämä rupeaa harmittamaan osa ihmisiä, kun osa ihmisistä ei vaan välitä. Ja tämä tautin kuolleisuus tai vahingot ei ole niin isoja, että sitä oikeasti ihmiset kunnolla pelästyisi sinne. Tämä on valitettavasti sellainen tauti, joka tulee olemaan meidän keskuudessa kai flunssabakteeri, ainakin kunnes rokote saadaan. Ja osa ihmisistä vain ei välitä ja levittää sitä. Toinen aalto on jossain sanottuna vakio tulemaan. Suomi ei pysty torjumaan tätä, koska vaikka me hoidettaisiin oma piha niin miten hyvin tahansa, naapurit ei, niin kuin Venäjä ja Ruotsi, ei näyttänyt välittämään tästä, tai ainakaan tee merkittäviä torjuntakeinoja, tai sen puolen Espanja, Italia, Turkki tai muut vastaavat, niin se homma tulee jälleen käsiin. Katsotaan tässä myöhemmin syksyllä, mitä kun yritetään kouluja ja muita startata. Varmaan saadaan hieno sotku taas aikaiseksi. Näin kun hän yrittää taas laittaa kaiken kiinni tai pistää hoitohenkilökunnan pakkotyöhön, että hei, nyt tämä täytyy saada hoidettua. Tai nähdään, minkälainen sotku tulee. Luultavasti ja kaikkea. Tässä kaikki. Jatko.